Kun nyt sieltä tuli käsky. Mitä, sä oot yksi niistä halutuimmista vieraista tässä ohjelmassa. Koko syksyn, kun mä oon ollut täällä, niin alkusyksystä tulee sellaista, ottakaa nyt sinne se himmi, ottakaa se His Infernal Majesty sinne. Mä silloin rupesin ihmettelemään, mikä bändi tää on. Kerro ihan lyhyesti tausta, His Infernal Majesty. No taustat on se, kasattiin tuo homma suurin piirtein vuosi sitten ja löytyi tuo rumpalin mukaan ja muut kaverit on vanhoja tuttuja. Ja ei siinä ollut mitään sen kummallisempia. Aloittain treenaa ja mä aloin tekee biisejä ja niin poispäin. Siitä sitten lähti sutviintumaan ja päästiin keikalle. Tämä lähti niinku suuren yleisön tietoon aika lailla tämän Chris Isaak Wicked Game-version kerran. Mistä tämä niinku villi repäisi? Musiikkihän ei ole muuten niin hirveän Chris Isaakin tyyppistä. Miksi sä sen poimit sieltä? Se on vanha lempibiisi, se on silleen, että sitä niinku ikään kuin pääsee osaksi sitä kappaletta, kun sen itse tekee. Se on niin kaunis melodia ja kaunis kappale ja herkkä biisi. Se on monet kynttilä illalliset ollaan vietetty sen kappaleen soidessa kauniiden naisten kanssa. Se on. Kauniiden? Sä sanoit monikossa. Mut se on kestävä biisi, jos se kestää monta naista. Kyllä en ole vielä kyllästynyt siihen. Niin. Mitä sille pitää tehdä, että siitä tulee noin hyvä? Että se niinku sopii teille. Mitä sä teit sille? Ei, se mitä laittiin kitarasta säröpedaalit päälle ja siinä se oli. Ei se ollut mitään sen ihmeempää. Se alkoi toimia heti. Se oli vanha idis, mikä sitten pystyttiin toimimaan. Ei se ollut mitään sen suurempaa ongelmaa. Se oli heti ikään kuin siinä. No kun ajattelee teitä nyt, nuori bändi ja EP tuli mulle käteen, onko siitä nyt kuukausi edes, niin te olette hirveän niin kuin suosittuja nyt, jo harva bändi pääsee niin kuin vaan EP:llä näin isoksi. Mistä sä itse luulet, että se johtuu? Hyviä kappaleita ja EP:llähän onnistui saunit helvetin hyvin ja helposti lähestyttävää materiaalia just sen Wicked Gamen takia, koska se on niin helppo päästä sisään johonkin uuteen juttuun tutun vanhan kipaleen kautta. Sehän se juttu on sen, ei se mitään se ihmeempää. No mä oon kuullut nyt, täällä on pyörinyt vähän tällaisia saksalaisia heboja tässä meidän maassa viime aikoina. Kyllä. Ne oli käynyt tsiikas teitäkin ja kuullut sellainen niinku huhu, että ne oli sanonut, että mitä nämä pojat tässä luolassa tekee, että ottakaa nyt nää ja lähettäkää ne maailmalle. Onko tää tulevaisuutta nyt kanssa? En mä osaa tuosta sanoa yhtään, mitä se näkee sitten jatkossa. Toivon mukaan, siis tuohan se on tänne jäädä englanninkielisiä kappaleita laulamaan. Ja täällä on niin vähän ihmisiä. Niin. Mitä, koska se pitkä soitto tulee, se on varmasti nyt jo aika lailla. Ensi vuoden puolella meillä on lähdetty vielä äänittää sitä, että nyt on vielä niin kuin ikään kuin tämä esituotantovaihe menossa. Ja se pitää kuitenkin tehdä hyvin ja rauhallisesti, että kaikki menee. Se on tärkeä juttu itsellä, niin se pakko onnistuu. Että mieluummin hiljaa hyvä tulee. Siinä on vaan Wicked Game. Tällaisena niin kuin coverina. Tuleeko se siihen kanssa? Tai ei varmaan. Se on vaan omaa. Siihen tulee pari coveria, mitä luultavimmin, mutta ei Wicked Gamea. Haluatko paljastaa, mitä sä yhdessä? En mä vielä, koska mikään ei ole vielä varmaa. Et me ollaan soitetaan tavasti alun uutena vuotena semmoinen coverissa, että me soitetaan pelkkiä 80-luvun poppiklassikkoja, että se on niin kuin Him Plays Pop tai jotain. Sä vähän sivutin, anteeksi, sitä kysymystä, että miksi te olette niin suosittua sun oman mielestä? Eikö mä kertonut jo? Se oli se edellinen haastattelu, mikä me tehtiin siellä teatrossa. Sä saat En mä tiedä, mä oon niin istuttua mainstreamia vieläkin. Kai se on siitäkin tai jostain. Saanko mä tehdä? Mä oon koko päivän tätä odottanut. Sulla on tänään syntymäpäivä. Ai, onneksi oikeasti tyttöbakteereja vähän hävettä. Noin. Jos sä saisit nyt toivon syntymäpäivälahjoja, mitä tulisi? Joo. En mä itse asiassa toivon mitään muuta kuin sitä, että mä saan viettää tän illan hyvien ystävien kanssa. Kyllä. Mä päästän sut viettään. Kiva, kun sä kävit. Kiitos suuresti. Minkä tekee sen videot, me saadaan se näyttää. Kyllä sieltä tulee. Hyvä. Kiitos, Ville. Ole hyvä.